Tämä OBS Studio, Open Broadcaster Software -ohjelma on tosi tehokas väline näytön tallennukseen. Tämä käytetään myös striimaamiseen ja todella itse asiassa tämä on aika monipuolinen väline kaikenlaisten tällaisten videoiden nauhoittamiseen. Sellaisten videoiden, joissa yhdistellään eri lähteistä tulevaa materiaalia. Niin kuin tässä tapauksessa esimerkiksi opetusvideossahan yhdistetään yleensä esimerkiksi PowerPointista tulevat kuvat opettajan puhuvaan päähän tai voidaan tietenkin käyttää jotain nettisivua tai jotain muuta lähdettä. Ja koostetaan niistä ikään kuin tämmöinen yhteinen näyttö. Tämä on open source-ohjelma, eli tämä on ilmainen käyttäjille. Tämä vaatii vähän opettelua. Tähän on kyllä ohjeita netissä hyvin olemassa, mutta tässä nyt esimerkkinä tämä mun setup, jolla yleensä teen opetusvideoni. Tässä on ideana se, että mä yhdistän PowerPointin ja tämän oman kuvani yhteen. Aloitan usein näin, että on isompi pää ja sitten vaihdan tähän näyttöön, jossa PowerPoint on suuremmassa roolissa. Ja voin poistaa pääni kokonaan. Eli tämä nyt nauhoittaa kaiken, mitä teen, ja tekee siitä videotiedoston. Tämmöisiä asioita, kuten asetukset, joutuu usein miettimään tarkkaan, mutta ei nämä ylitse käyvän vaikeita asioita ole. Tästä aika pian löytää sen omat asetukset ja jutut, joita tarvitsee, että opetusvideon saa nauhoitettu.